Okei, no niin, se mun takia nyt. Ollaan täällä salissa nyt. Kaunista! Ihana! Sori, mä just heräsin. Mut tänään siis tosiaan Love Clovers treenit. Niin, no joo, ja mä oon tosiaan meidän ryhmän lukaa, että Täällä on Love Clovers ja mä oon niin innoissani kuin jos. Mä oon innoissani näkeen kaikkeen. Ollaan täällä salissa nyt tänään. Ja taas jonkin niinku 3 kertaa isompaa Oi joo, siis niinku tuossa oli kolmosessa joku vitsi tanssijutut, niin niinku nyt me päästiin niinku tällaiseen niinku isompaan niinku samalle hinnalle. Niin joo, nyt mä aloitan harjoitteleen. Joo, hyvä, oota. Onko tää vähän niinku, ei oo kovin, tässä mun tarkennuksessa on joku vika, että tää on vähän blurry jossain kohtaa. Jee, hyvä! mä tapin täältä vähän kuutakin. Eli siis nyt se, miksi mä käyn Suita jotain. Ei kun sä laittaa. No ei vaan niinku. No add a device. Onko kyllä nähdään kajariin? No ei. Okei. Okei. Synteesvaitakin minä mennään, kymmenekö kahjona melodi. Kannatelluja! Kaunista! Hei, vedä grilli! Moi! Treenit loppu, meillä on menossa jäsen. Mun mielestä kaikki Myri ja Cheryl hävisin, että se oli se, että Riot meni hyvin. Mä tuun Rosan tossia. Kierrellään Tampereen keskustaan. Me ollaan IRL Mormor Hopin jälkeen. Mormor on IRL Mormor Hop. Niinpä. Kukaan ei voita Mormor Hop. Niin Sitä oikein. me ollaan toka. Me ollaan helposti toka. Niinpä. Apua, toi näyttää pelottavalta, kun toi välkkää. Meillä on sama puhelin. Ei kun tässä se on. Sano moi blogiin. What's up? Ota, mikä on after-harjoituksen fiilikset? Mikä on after-harjoituksen fiilikset? Kiva oli! Oli kiva! Mikä on after-harjoituksen fiilikset? No siis meillä meni aika hyvin, vaikka osa Tansseista oli meni miten meni? Meni miten meni? No ei kun sä oot oikein member, hei hei. Hyvä. Ja Minori jätti meidät. Aika ihan hirveetä. Niin. Katon noita. Niin.
pakataan nyt. Mut mä haluan avaa tän. Okei, ihan kun mä avaan tän. Nyt. Bro, kato noita. Oikeesti, ne on besties. Ai jaa. Eli siis, mä otin Prismassa ja mä otin sushia. Niin, tämä on vähän sellainen hassu homma. Eli me koitettiin laskea, kuinka paljon yksi sushi painoo. Mä emme sit osattu. Ja sit on, isä oli vaan casually vaan, what's up? Mä ihan niinku, we did all that for nothing. Niin siis, se fiilis. Me selitin siis silleen. Mä olin, Moi chat, J-pop in public. Sushi-laatikko ASMR. Vau! me ollaan nyt Espresso Houseissa. Me tilattiin kaakao. Jee, nyt on piipopää. Black Friday! Black Friday, Black Hair. Ota mä näytän sen kuvan. Mä en myös inserttaa sen tähän. Ootako mä zoomaan sen? Mä en insert.